Terve, minä olen Toni Torppa. Nyt on vuorossa jakso, mitä sinun tulisi tietää kommunismista. Ja mä väitän, että kommunismi ja se aate ei ole kuollut, vaan itse asiassa meidän yhteiskunta isossa kuvassa ajautuu enenevässä määrin koko ajan kohti tätä Marxinkin ajamaa kommunistista utopiaa. Ja sosialismi ja tämmöinen sosiaalidemokratiahan on niin sanottu viimeinen askel ennen tätä kommunistista yhteiskuntaa, mitä Marx ja Engels niin sanotusti ajoivat. Ja se on mielenkiintoista, että useat tämmöiset läntiset, demokraattiset hyvinvointivaltiot ja yhteiskunnat, niin ne on jo läpeensä niin kuin sosialistisia ja semmoinen sosialistinen, sosiaalidemokraattinen aate ja ideologia vallitsee näissä maissa ja hyvin vasemmistolainen ajattelu. Ja itse asiassa maailman talousfoorumi ajaa tämmöistä sidosryhmäkapitalismia, joka rakenteensa puolesta on hyvin sosialistinen ja siten samansuhtainen, mitä itse asiassa Marx ja Engels tässä kommunistisessa manifestissaan tavoittelivat. Ja kaikkia tätä ulottuvuutta nyt katsotaan hieman tarkemmin, ja mä näen, että tämä on tosi tärkeä jakso, sillä ihmisten tulisi olla tietoisia vähän tästä kommunismin historiasta ja siitä, että mihin se oikein tähtää. Ja mä käytän paljon lähtenä tämmöistä kirjaa kuin The Devil and Karl Marx, jonka on kirjoittanut Paul Gengor. Ja tämä Paul Gengor on poliittisen tieteen professori tuolta Yhdysvalloista. Ja hän on niin kuin tosi hyvin perehtynyt tähän aiheeseen, että suuri osa mun niin kuin sitten dioista perustuu tämän kirjan materiaaliin. Lähdetäänpä nyt katsomaan tarkemmin sitten tätä aihetta. Ja tosiaan otsikkona on, mitä sinun tulisi tietää kommunismista. Kommunistinen uskon tunnustus, kun Marx ja Engels pitivät niin kuin tämän manifestinsa alkuperäistä luonnosta vallankumouksellisena katekismuksena odottavalle maailmalle. He viittasivat siihen ainakin luonnoksensa alkuvaiheessa kirjaimellisesti kommunistisena uskontunnuksena ennen kuin valitsivat itselleen pysyvän nimen. Mieti uskontunnustusta hieman, Engels kirjoitti Marxille marraskuussa 1847. Minusta meidän on paras luopua katekismuksen muodosta ja kutsua sitä nimellä kommunistinen manifesti. Tosiaan tuo kommunistinen manifesti, niin alun perin Marx ja Engels nimitti sitä kommunistisena uskontunnustuksena. Mutta koska he haluaa vähän niin kuin tästä ateistisesta näkemyksestään käsin niin kuin häivyttää sen heidän uskonnollisuuden siitä, niin siksi he luopuivat tuosta niin kuin käyttämästä tuota nimitystä uskon tunnustuksena tuommoisesta niin kuin katekismuksen muodosta ja rupesivat kutsumaan sitä kommunistiseksi manifestiksi. No, kommunistien manifesti, Marx totesi sitten siinä näin, että kommunistien teoria voidaan tiivistää yhteen lauseeseen, yksityisomaisuuden lakkauttaminen. Tämä on se tärkeä lause. Tähän lauseeseen koko kommunismi kiteytyy sen perustajan Karl Marxin mukaan. Sen tärkein ja ensisijainen tehtävä on yksityisomaisuuden lakkauttaminen. Ja tämä, jos mikä on radikaali näkemys, ja pitäisi nostaa niin kuin jokaisen karva pystyyn. Tämä on niin kuin täysin totalitaristinen näkemys, jossa jokaisen ihmisen, paitsi tietenkään ei noiden kommunististen herrojen, niin yksityisomaisuus pyritään lakkauttamaan. Sitten Gengor jatkaa, että monet marxilaiset, sosialistit ja sosiaalidemokraatit kiistelevät nykyään siitä, missä määrin Marx haluaisi poistaa tai rajoittaa omistusoikeutta, mutta manifestissa hän ja Engels kertaistivat kantansa. Olette kauhuissanne siitä, että aiomme poistaa yksityisomaisuuden, he kirjoittivat. Yhdellä sanalla sanottuna, syytätte meitä siitä, että aiomme poistaa teidän omaisuutenne. Juuri niin, juuri sitä me aiomme tehdä. Eli joku voi yrittää sanoa, että no ei ne oikeasti tarkoittanut sitä, että yksityisomaisuus tulisi lakkauttaa. Niin Marx ja Engels sai semmoista kritiikkiä silloin aikoina, niin ne sitten tuossa manifestissa niin kuin kaksinkertaisesti se heidän kantansa, että ei voi jäädä väärin käsitystä siitä, mitä he sillä tarkoittaa.
yhdellä sanalla sanottuna syytätte meitä siitä, tai me poista teidän omaisuutenne. Juuri niin, juuri sitä me aiomme tehdä. Kirjaimellisesti sanottuna he haluavat poistaa ja lakkauttaa yksityisomaisuuden. Yksityisomaisuuden poistaminen, niin tämähän on mitä radikaalein idea ja vallankumouksellista. Se ei ole niin kuin mitään muuta kuin ihmisluonnon perustavanlaatuinen muutos. Tällaisen luonnollisen oikeuden, eli oikeuden yksityisomaisuuteen hylkääminen rikkoo kaikkien kansojen perustavanlaatuisimpia periaatteita koko ihmiskunnan historiassa. Ja Raamatussa niin kuin Jumalan käsky älä varasta sisältää oikeuden omaisuuteen. Niin Jumala on luonut ihmiselle niin kuin oikeuden yksityisomaisuuteen, mutta tämä ateistinen ja vasemmistolainen kommunistinen ideologia haluaa niin kuin vastoin esimerkiksi Jumalan käskyä niin lakkauttaa ihmiseltä yksityisomaisuuden ja yksityisomistamisen. Ja Kenkor toteaa Marxista ja Engelsistä, että Marx ei ollut tietämätön siitä, kuinka radikaali hänen näkemyksensä oli. Hän itse myönsi, että hänen näkemyksensä olivat kiistatta vastoin asioiden yhteiskunnallista ja poliittista järjestystä. Kommunismi, kuten hän ja Engels kirjoittivat manifestissaan, ei ainoastaan pyri kumoamaan asioiden nykyisen tilan, vaan edustaa radikaaleinta perinteisten suhteiden murtamista. Tuossa se tulee. Kommunismi edustaa radikaaleinta perinteisten suhteiden murtamista. No totta kai se edustaa, kun se haluaa lakkauttaa yksityisomistajuuden niin kuin ihmisiltä. Ja sitten itse asiassa tuossa manifestissa ne myös huutaa, että perheen lakkauttaminen. Ne haluaa tuhota koko perhe ja tuommoisen niin kuin perinteisen perhemallin sen takia, että ne pystyy ohjata paremmin ihmisiä. Niin tämä kommunistisen menestyksen kannalta on välttämätöntä, että ihminen itse kärsii massiivisen muutoksen. Se koko ihmisluonto pitää yrittää niin kuin radikaalisti muuttaa, että se ihminen niin kuin hyväksyisi tuommoiset täysin radikaalit muutokset niin kuin elämän tavoissa. No, tämä kommunistinen manifesti sisältää sitä tämmöistä 10 kohtaa, jota nämä Marx ja Engels niin kuin suosittelee, että jotka sosialistien pitää tulla sitten laittamaan käytäntöön tässä kommunistisessa niin kuin työläisten paratiisissa, kommunistisessa utopiassa. Ja kohta 1 kuuluu, että maanomaisuuden pakkoluovutus ja maankoron käyttäminen valtion menoihin. Eli valtion tulee omistaa suurin piirtein kaikki maa-alat ja niin poispäin. Ja korkea progressiivinen vero. Eli mitä enemmän tienaa, niin sitä enemmän lähtee veroja. Se on Karl Marxin tämmöinen idea, ja se on Suomessakin on pitkälle käytössä. Ja siinähän niin kuin tämmöisellä kahtalaisella mitalla mitataan niin kuin, ja katsotaan henkilöön. Kun taas Raamattu kieltää kummankin. Raamattu niin kuin sanoo, että kahtalainen mitta on Herralle kauhistus, eikä tule katsoa henkilöön. Mutta nämä toimii täysin päinvastoin. Sitten perintöoikeuden lakkauttaminen, eli että ihmiset ei saa sinä periä esimerkiksi vanhemmiltaan mitään niin rahoja tai maata, jenne. Mutta se on kuitenkin ironista, että Marx ja Engels, ne ei tehnyt töitä ollenkaan, vaan ne eli täysin niin toisten perintörahoilla. Mutta eihän se nyt siihen tule, mitä he sitten yrittää muille kaupata. Ja sitten 4. kohta, kaikkien emigranttien ja kapinallisten omaisuuden takavarikoiminen. Eli jos on niin kuin kapinallinen tätä kommunistista järjestystä vastaan, niin sulta viedään kaikki. No sitten tietenkin sisältyy tuohon käsitykseen yksityisomaisuuden lakkauttaminen, mutta jos olet kapinallinen, niin sä et saa edes lainata mitään. Eikä sulla siis ole mitään. Ja siihenhän suuntaan tämä meidänkin yhteiskunta ajautuu aika vauhdilla, kun varsinkin kun nyt tulee näitä kaikenlaisia koronapasseja ja rokotepasseja. Jos et sä ota semmoisia, niin sulta viiän tietynlaisia vapauksia. Koko ajan katsot, näin rakennetaan tätä utopista kommunistista niin kuin haavekuvaa. 5. kohta, luottotoimen keskittäminen valtion käsiin kansallispankin kautta, jolloin valtion pääoma ja ehdoton yksinoikeus. No, maailman talousfoorumi ja EU ajaa jo tämmöistä keskuspankkijärjestelmää, missä kaikki rahaus vastaa semmoisena digitaalisena rahana siellä. Siihen suuntaan tämä koko ajan tämä isossa kuvassa nämä meidän yhteiskunnat liukuu. Sitten 6. kohta, kaikkien kulkulaitosten keskittäminen valtion käsiin. Nimenomaan, tätä ne ajaa koko ajan täällä Suomessakin.
Sitten valtio päättää, kuka saa matkustaa, ja vaan ne, joilla on joku tietynlainen passi, joka vaatii sitten ihmisiltä tietynlaisia niin kuin uhrauksia, niin saavat sitten matkustaa. 7. Valtion tehtäiden ja tuotantovälineiden lisääminen, main raivaaminen, viljelyksen ja maiden parantaminen yhteisen suunnitelman mukaisesti. Että valtio koko ajan haalii niin kuin omistusoikeutta tämmöisiltä isoilta yksityisiltä yrityksiltä ja jne. Sitten 8. Samanlainen työvelvollisuus siis kaikille. Teollisuusarmeijan muodostaminen varsinkin maanviljelystä varten. Kaikkien pitää tosi sanoen tehdä töitä tämän kommunistisen yhteiskunnan niin kuin eteen, että tämmöinen hyvinvointivaltio säilyisi. Sitten 9. Maanviljelyksen ja teollisuuden harjoittamisen yhdistäminen. Myötävaikutus kaupungin ja maaseudun välisen eroavaisuuden poistamisen vähitellen. Tässähän niin kuin yritetään sanoa sitä, että maaseudulta pitäisi porukan suurin piirtein muuttaa kaupunkeihin. Ja sitähän isossa kuvassa niin kuin Suomessakin ajetaan koko ajan, että maaseudut köyhtyy ja ihmiset niin kuin muuttaa tämmöisiin isoihin kasvukeskuksiin asumaan. Se on tämmöisen vihreän ideologian mukaista, joka omaa niin kuin yhteisen niin kuin tämmöisen perustan kommunismin kanssa. Ja sitten se palvelee sitä, että niin kuin ihmisiä on helpompi ohjailla ja määräillä, kun ne asuu siellä yhteisessä kommunissa niin sanotusti. Ja tämmöinen niin kuin maaseutu halutaan tyhjentää, koska maaseudulla ihmiset on itsenäisempiä. Mutta se ei sovittaisi tähän kommunistiseen utopiaan, tämmöinen itsenäisyys. Koska kaikkien pitää niin kuin kommunistisen utopian mukaan olla niin kuin valtiolla töissä ja palvella suurta valtiota niin sanotusti. Ja 10. Kaikkien lasten yhteiskunnallinen ja maksuton kasvatus. Lasten tehdastyön poistaminen nykyisessä muodossaan, kasvatuksen yhdistäminen aineelliseen tuotantoon jne. No, Li Andersson, joka on niin kuin opetusministeri, niin on myöntänyt julkisesti, että hän on marksilainen. Ja Anderssonhan ajoi nyt vähäkään sitten läpi semmoisen lainmuutoksen, että oppivelvollisuuskin on, niin kuin, se ei pääty enää niin kuin peruskouluun, vaan se sisältää myös toisen asteen koulutuksen, eli lukion tai ammattikoulun tai kauppakoulun jne. Niin tässä nähdään, että miten nämä marksilaiset koko ajan ajaa näitä Marksin tavoitteita läpi, esimerkiksi Suomessakin. Tämä kommunistinen ideologia ja aate ja utopia elää ja voi hyvin. Ja me nähdään se käytännössä nytten koko ajan. Ja sosiaalisten väkivaltainen vallankumous, sitten kun tämä Marx ja Engels myönsivät vapaaehtoista, tämä ohjelma edellyttäisi despotismia, eli väkivaltaa. He totesivat 10 kohdasta, aluksi tämä ei tietenkään voi tapahtua muuten kuin despoottisten hyökkäysten avulla. Niinpä niin. Kenkor toteaa, että tietenkään se ei voi onnistua. Ihmiset eivät luopuisi tällaisista perusvapauksista ilman vastarintaa. Pelkästään omaisuuden takavarankointi vaatisi hirvittävän taistelun, joka kehottaisi toteuttajia käyttämään aseitaan ja gulagejaan. Tämä on visio, joka edellyttää vankileirejä. Lenin, Trotski ja Stalin ja monet muut toteuttajat myönsivät avoimesti, että voimankäyttö ja väkivalta olisivat tarpeen. Manifestin lopussa Marx sanoi, kommunistit julistavat avoimesti, että heidän päämääränsä voidaan saavuttaa vain kaatamalla väkisin kaikki olemassa olevat yhteiskunnalliset olot. Ja Lenin sitten vahvistaa tätä. Marxin ja Engelsin oppi väkivaltaisen vallankumouksen kiertämättömyydestä koskee porvarillista valtiota. Se ei voi vaihtua proletaariseksi valtioksi kuolleutumisen kautta, vaan yleisenä sääntönä on, että se voi vaihtua vain väkivaltaisen vallankumouksen kautta. Marxin ja Engelsin koko opin pohjana on se ajatus, että joukkoja on kasvatettava järjestelmällisesti käsittämään väkivaltainen vallankumous näin ja juuri näin. Porvarillisen valtion vaihtuminen proletaariseen valtion on mahdotonta ilman väkivaltaista vallankumousta. Ja tämä väkivaltahan voi saada nykyään myös hieman erilaisia muotoja. Sen ei ole pakko olla mitään ampumista tai hakkaamista, vaan se voi olla myös semmoista täydellistä yhteiskunnan ulkopuolelle sulkemista, mitä me ollaan nähty jo näiden erilaisten passien ja tämmöisten kautta. Jos et ota jotakin piikkejä, niin sut suljetaan yhteiskunnan ulkopuolelle semmoisena saastaisena, niin sekin on väkivaltaa ihmisiä kohtaan. Tai jos et saa niin kuin hyväksy jotakin ideologisia näkemyksiä, niin sut voidaan kohta ruveta sulkemaan yhteiskunnan ulkopuolelle jne. Eli se vaatii tämmöisen tietynlaisen toisin ajattelijoiden
väkisten hiljentämisen. Totta kai se vaatii. Ja tämä Moses Hess on niin kuin siitä tosi hyvä esimerkki. Kuka oli Moses Hess? Niin se oli Saksan sosiaalidemokraattisen puolueen perustaja. Ja itse asiassa tämä Moses Hess houkutteli Marxin ja Engelsin kummatkin sosialismiin. Hän oli se, joka heidät niin kuin siihen vei. Ja sitten meidän kannattaa pohtia sitä, että miten sellaiset ihmiset, jotka on maksanut kaikki velkansa ja jotka omistaa omia asuntoja ja autoja ja sillä, niin miten heidät saadaan luopumaan tuosta yksityisomaisuudesta? Koska semmoiset ihmiset, joilla on hirveästi velkaa, niin on helppo ajatella, miten heidät saadaan luopumaan yksityisomaisuudesta. Mutta miten semmoiset ihmiset, joilla ei ole velkaa, vaan jotka oikeasti omistaa asioita, niin miten heidät saadaan? Niin Moses Hess sitten kertoo siihen keinon, miten tässä kommunistisessa utopiassa sitten niin semmoiset pakotetaan, miten heidätkin saadaan sitten aisoihin. Hess kirjoitti Arnold Rugerille. Kapitalismin lakkauttamisen ja kommunistisen yhteiskunnan luomisen jälkeen olisi välttämätöntä teloittaa muutamia. Omaisuuden omistajia, jääräpäisiä pankkiireja, juutalaisia, kapitalisteja, maanomistajia ja vuokranantajia. Tuossa on se keino. Ne, jotka omistaa, jotka ei niin kuin suosilla luovu yksityisomaisuudestaan, niin ruvetaan pistämään teloituskampanjat pystyyn, niin eiköhän se rupia mieli muuttuu ihmisille. Tämä on nimenomaan se väkivaltainen vallankumous. Ja ei ole mikään ihme, vaikka tietynlaiset tämmöiset teloituskampanjat vielä tulisikin tässä, mutta ne ei välttämättä ihan ole niin kuin samanlaisia, mitä tuohon aikaan ne olisi ollut. Vaan sekin, että sut suletaan täysin yhteiskunnan ulkopuolelle, on tietynlainen kuoleman tuomio ihmiselle. Ja semmoinen voi nimenomaan kohdata ihmisiä, jotka ei hyväksy tämmöisiä totalitaristisia maailman talousfoorumin ajamiakin linjauksia, joita me vielä katsotaan vähän tarkemmin kohta. Nuorena poikana, kun Marx lähti opiskelemaan, niin hän osallistui sitten semmoiseen tohtoriklubiin, jossa oli johtavana henkilö, tuommoinen Bruno Bauer. Ja Marxhan oli niinkö ainakin nimi kristitty silloin nuorena. Hänen vanhemmat oli kristittyjä ja Marx itsekin kirjoitti semmoisia hyvin kristillisiä runoja, eli häntä niin kuin olisi voinut helposti pitää niin kuin Jeesukseen uskovana niin kuin henkilönä silloin, kun hän oli nuori. Mutta sitten kun hän osallistui tämmöiseen tohtoriklubiin, jossa hän kuunteli semmoisia maailman filosofisia väittelyitä, jne., niin siellä hänen mielensä kääntyi ja hän hylkäsi tämän kristillisen näkemyksensä. Ja tästä Bruno Bauerista, joka oli tämmöinen liberaali teologi semmoisessa yliopistossa, missä Marxkin opetteli ja Marx oli tämän luennoilla, niin tällä oli todella suuri vaikutus tuohon Marxin niin kuin kääntymiseen pois kristinuskosta. Ja me tullaan nyt näkemään, että tämä Bauer ei todellakaan ollut mikään semmoinen pyhäkoulupoika, vaan itse asiassa hän taisi olla demonien riivaama henkilö. Ja tämä Marxin elämänkerran kirjoittaja Jonathan Sperber niin ilmaisee asian luultavasti parhaiten kuvaillessaan roistumaista intellektuaaleja Poweria vastenmieliseksi hahmoksi, nuorista heikelillisistä kaikkien vasemmistolaisimmaksi ja radikaaleimmaksi, avoimaksi ateistiksi, antisemitistiksi, ilkeäksi yksilöksi ja lisäksi ylimieliseksi ja itsekeskeiseksi. Ja Powerista tuli teologian professori Bonnin yliopistossa, jossa hän erikoistui enemmän ateismiin kuin teologian julistukseen. Hänen erikoisalansa oli Uuden testamentin kritiikki, jota hän harjoitti tarmokkaasti. Bauer aloitti luennoimisen yliopistossa vuonna 1834. Radikaalista teologista tuli Marxin läheisin ystävä, kun Marx pääsi Bonnin yliopistoon. He tapasivat kesällä 1837, jolloin Marx oli juuri täyttänyt 19 vuotta. Bauer sai potkut luennoitsijuudestaan maaliskuussa 1842, jolloin hän julisti itsensä ateistien marttyyriksi. Pääsiäisenä 1842 Bruno ja Karl menivät läheiseen Kodesbergin kylään, joka oli Bonnin suosima retkikohde. Vuokrasivat aaseja ja ratsastivat niillä kylän läpi parodioidakseen suoraan ja tarkoituksellisesti Jeesuksen Jerusalemin saapumista. Eli nuo ei ole vain mitään semmoisia tyyppejä, että ne olisi sanonut, että meiltä puuttuu usko Jumalaan. Ei, vaan he tarkoituksellisesti pilkkasivat kristinuskoa.
Eli he tämmöisessä pilkan hengessä elivät. Ja tämä Power itse asiassa nyt myötä, että se pilkan henki oli demoni. Kun tämmöisessä kirjassa kuin Saatana ja Marx, joka mulla myös on, jonka on kirjoittanut Richard Wurmbrand, niin tässä kirjassa tämä Bruno Power kirjoitti ystävälleen Arnold Rugerille kirjeen. Ja tämä Power kirjoittaa tässä kirjassa näin: yliopistolla pitämieni luentoja kuuntelee suuri yleisömäärä. Minä en tunne itseäni lausuessani katedeerin takaa Jumalaa pilkkaavia sanojani. Sanani ovat niin kammottavia, että näiltä lapsilta, joita kenenkään ei pitäisi loukata, nousee tukka päässä pystyyn. Lausuessani Jumalan pilkkojani muistan samalla, kuinka hurskaasti kirjoitan saarnojani pyhistä kirjoituksista ja ilmestyskirjasta. Olkoon mitä on, joka tapauksessa demoni, jonka vallassa olen niin useasti kuin nousen luennoimaan, on äärimmäisen paha, ja minä olen niin heikko, että minun on antauduttava sille. Jumalan pilkan henkeni saa tyydytyksensä vasta, kun minut valtuutetaan saarnaamaan avoimesti ateistisen järjestelmän professorina. Eli tässä henkilö, joka sai Karl Marxin kääntymään kristinuskosta ateismiin, itse todistaa, että hän on demonin vallassa ja että se demoni saa tyydytyksensä vasta, kun hän niin kuin julistaa ja saarnaa niin kuin ateismin hengessä ihmisille. Me näin nähdään, että ateismi on suoraan kytköksissä niin kuin kommunismiin. Kommunismi on tietyllä tavalla ateismin tuotetta ja se on hyvin johdonmukaista siinä valossa, että tämä todellisuus on niin kuin Raamatun kuvaama. Koska silloinhan tämmöinen niin kuin ateismi, eli Jumalan kieltäminen, niin tuottaa sitten suoraan semmoisia Jumalan tahdonvastaisia tekoja. Ja ei ole siksi mitenkään niin kuin ihmeellistä, että kommunismin kaikki tavoitteet on hyvin niin kuin epäkristillisiä tavoitteita, koska sen perusta lähtee nimenomaan siitä, että se kieltää ensiksi Jumalan ja sitten tuottaa sen näköistä hedelmää siitä, mitä sitä Jumalan kieltämisestä seuraa. Ja kun se on niin kuin demonin vallassa, niin meidän pitää ymmärtää, että Raamatun valossa on myös tämmöinen henkivalta olemassa. On Jumala ja sitten on saatanan joukot. Niin tuommoiset saatanan joukot on niin kuin tuottanut tämän kommunistisen utopian. Ja tietenkin saatanan joukot haluaa yrittää eksyttää ihmiset niin, että ne kieltää Jumalan, eli on niin sanotusti ateisteja. Ja Robert Payne, joka on myös tämmöinen Marxin elämänkertakirjailija, joka ei todellakaan ollut mikään oikeistolainen, vaan oli niin kuin kunnioitettu brittiläinen englantilaisen kirjallisuuden ja draaman professori, oli elämänkertakirjailija ja kielitieteilijä, niin hän kertoi Marxista, että oli aikoja, jolloin Marx näytti olevan demonien riivaama. Hänellä oli paholaisen näkemys maailmasta ja paholaisen pahan suopuus. Joskus hän näytti tietävän, että hän oli toteuttamassa pahuuden tekoja. Ja Payne sitten jatkaa, että hänellä oli tarkka muisti ja hän pystyi lausumaan pitkiä kohtia Goethen Faustista nautinnolla ja hän piti erityisesti Mefistofeleksen puheista. Se ei ole mikään satunnainen asia, erityinen mieltymys Mefistofelekseen. Tuo Goethen Faust on semmoinen saksalainen legenda tai satu tai tarina. Niin sitten siinä on tuommoinen Mefistoles-niminen demonihahmo. Niin tämä Marx oli mielistynyt tuohon demonihahmoon tässä Faustin legendassa. Ja hän itse asiassa siteeraa tuota Mefistolesta. Ja tuo Mefistoleksen siteeraus, niin se on Marxin lempisiteeraus. Tämä hän useimmiten niin kuin siteerasi. Ja se on täysin johdonmukainen siteeraus, niin kuin tämä Karl Marxin ja Engelsin suurimpien tavoitteiden kanssa. Hän piti erityisesti Faustin Mefistoleksen repliikeistä: kaikki olemassa oleva ansaitsee tuhoutua. Tämä on se Mefistoleksen, eli demonihahmon repliikki. Ja Karl Marx siteraa tätä lausetta eniten: kaikki olemassa oleva ansaitsee tuhoutua. Tämä ei ole mikään yllätys. Se heijastaa juuri sen miehen ajattelua, joka kirjeessään vaati kaiken olemassa olevan armotonta kritiikkiä, joka on manifestissa julistettu, että kommunismi pyrkii kumoamaan nykyisen asiantilan, ja joka manifestin lopussa vaati kaikkien olemassa olevien yhteiskunnallisten olojen väkivaltaista kumoamista.
Huomaatteko te, miten johdonmukaista? Demonihahmo haluaa tuhota kaiken. Miksi? No koska Raamattu sanoo, että saatana on murhaaja ja tappaja ja tuhoaja. Niin siksi saatanan joukot toteuttaa saatanan mielitekoja. Ne haluaa murhata, tappaa ja tuhota. Niin sitten Karl Marx kääntyy kristinuskosta ateistiksi, omaksuu tuommoisen demonisen näkemyksen. Kaikki olemassa oleva ansaitsee tuhoutua. Ja sitten he julistaa manifestissa yksityisomaisuuden lakkauttaminen, perheen lakkauttaminen, kaiken tuommoisen olemassa olevan järjestyksen lakkauttaminen. Mitä muuta se on, kuin kaikki olemassa oleva ansaitsee tuhoutua? Tuo on se mitä radikaalein niin kuin idea ja näkemys, mitä nämä ajaa. Ja se nousee tuommoisesta saatanallisesta ideologiasta. Mutta tämä voidaan niin kuin ymmärtää tällai perimmäisellä tasolla vain raamatullisesta näkökulmasta, jossa me voidaan ymmärtää, että on olemassa myös tuommoinen henkimaailma. Ateistiahan on vaikea ymmärtää, kun ne jo lähtökohtaisesti hylkää tämän henkimaailman, mutta siis kristinuskon pohjalta me voidaan nähdä ihan tuonne perimmäiseen perustuksen asti, mistä tämä kaikki kumpuaa. Ja Raamatussa Jeesus sanoo perkeleestä seuraavalla tavalla, kun hän puhui juutalaisille, jotka ei uskonut häneen. Te olette isästä perkeleestä ja isänne himoinen tahdotte noudattaa. Hän on ollut murhaaja alusta asti ja totuudessa hän ei pysy, koska hänessä ei ole totuutta. Kun hän puhuu valhetta, niin hän puhuu omaansa, sillä hän on valhettelija ja sen isä. Eli Jeesus todistaa, että perkele on ollut alusta asti murhaaja, ja siksi nämä demonit on myös tämmöisiä murhanhenkiä, jotka haluaa tuhota kaiken. Ja Karl Marx omaksui tämän hengen. Itse asiassa Karl Marxhan kirjoitti runoja esimerkiksi siitä semmoisesta niin kuin itsemurhista, missä esimerkiksi tämmöiset rakastavaiset tekee sopimuksesta itsemurhan. Mutta se, mikä on jännä, niin on sitten se, että kaksi Karl Marxin tyttöä teki niin kuin miestensä kanssa itsemurhat juomalla myrkkyä. Karl Marx eka kirjoittaa itse runon, missä tehdään myrkkyä juomalla, missä rakastavaiset tekee itsemurhan. Sitten hänen kaksi tyttöä tekee nimenomaan sillä lailla. Juovat myrkkyä miestensä kanssa niin kuin itsemurhasopimuksesta ja tekevät noin niin kuin itsemurhan. Niin tuossa on niin kuin todellakin tuommoisen pahojen henkien vaikutus taustalla. No mitä me voitaisiin sitten olettaa tämän kaiken nähdyn valossa, jos tuolla on tuommoiset pahat niin kuin henget ja tuommoinen niin kuin saatanallinen vaikutus tuolla kommunismin taustalla ja varsinkin Marxissa vaikuttanut ja sillain. Niin mitä me voitaisiin odottaa sitten, minkälaista hedelmää tuommoinen ideologia tuottaa, joka perustuu niin kuin lauseeseen, kaikki olemassa oleva ansaitsee tuhoutua. No me voitaisiin olettaa, että tuommoinen ideologia tuottaa maailman niin kuin verisimmän historian, että se on maailman verisin aatejärjestelmä, joka pyrkii tuhoamaan kaikkia olemassa olevaa. No katsotaanpa sen hedelmiä. Minkälaista hedelmää se on tuottanut. Tämmöinen kommunismin mustakirja, joka Harvardin yliopistossa niin kuin tuotettu 1999 vuonna. Ja tämän kirjoittajat oli itse asiassa vasemmistolaisia ja entisiä kommunisteja, että he tiesi, mistä he kirjoitti. Kirjan toimittaja niin kuin toteaa tuossa esipuhasta, yksittäisiin ihmisiin kohdistuneiden rikosten erillisissä kohteissa toimeenpantujen summittaisten joukkomurhien lisäksi kommunistiset vallanpitäjät pystyttivät valtansa tueksi hallitusjärjestelmän, jonka varsinaisena toimintapana on ollut joukkotuhonta. Kuinka johdonmukaista tuon näkemyksen kanssa kaikki olemassa oleva ansaitsee tuhoutua? Todella johdonmukaista. Kommunismin mustan kirjan mukaan kommunismi on tapattanut yhteensä noin 100 miljoonaa ihmistä. Mutta tämä on minimimäärä. Kun tämä Paul Gengor tuo sitten esiin, että kommunismia uhreja on itse asiassa vieläkin enemmän. Todellisuudessa kommunistihallitusten 1900-luvulla ja ennen kaikkea keskittyneempänä ajanjaksona noin vuodesta 1917 vuoteen 1979 aiheuttamat kuolemat on varmasti lähempänä 140 miljoonaa. Tämä vastaa useiden tuhansien kuolleiden määrää päivässä vuosisadan aikana. Edes Adolf Hitler ei päässyt lähellekään tätä.
Itse asiassa eivät myöskään historian kaksi tappavinta sotaa, ensimmäinen ja toinen maailmansota, jotka on yhdistettävä ja kaksinkertaistettava, jotta päästäisiin lähellekään kommunismin teurastuslukuja. Eli kyseessä on todellakin maailman verisin aatejärjestelmä ja aatejärjestelmä, joka pyrkii kaiken olemassa olevan järjestyksen tuhoamiseen. Tämä jos mikä tuottaa sitä niin kuin saatanan hedelmää. Hän on ollut murhaaja alusta asti. No Karl Marx sitten itse myönsi, että kommunismi alkaa siitä, mistä ateismi alkaa. No tämä on tietenkin tosi johdonmukaista, koska kommunismi on niin sanotusti ateismin hedelmää. Se on rakennettu ateismin perustukselle. Ja ateismihan on niin kuin perustavimmalla tasollaan Jumalan kieltämistä. Kun Jumala antaa käskyjä, niin ateisti sanoo, ei Jumala. Hän ei halua tehdä sen mukaan, miten Jumala on. Hän jopa kieltää, että Jumala on olemassa, koska hän haluaa tehdä itsestään niin kuin oman Jumalan, oman elämänsä Herran. Ja se on tämä kommunismin perusta, jonka päälle sitten on rakennettu ideologia, joka niin kuin kieltää ja elää hyvin pitkälle vastoin kaikkea sitä, mitä Jumala sanassaan opettaa. Lenin sitten kertoo tästä kommunismin ja uskonnon vastakkainasettelusta, ja meidän pitää ymmärtää, että he viittaavat varsinkin kristinuskoon, joka niin kuin silloin pääasiallisesti käsitettiin tuona uskontona. Ja Lenin oli niin kuin kans aluksi sosiaalidemokraatti, se on hyvä muistaa. Sosiaalidemokraattien ehdoton velvollisuus on antaa julkinen lausunto suhtautumisestaan uskontoon. Sosiaalidemokratia perustaa koko maailmankatsomuksensa tieteelliseen sosialismin eli marxismiin. Huomatkaa, sosiaalidemokratia perustaa koko maailmankatsomuksensa marxismiin. Siis näin tulisi olla, jos sosialistit olisivat johdonmukaisia. Marxismin filosofinen perusta, kuten Marx ja Engels toistuvasti julistivat, on dialektinen materialismi, joka on ehdottoman ateistinen ja ehdottomasti vihaamillinen kaikkia uskontoa kohtaan. Uskonto on kansan oopiumia, eli myrkkyä, sanoi Karl Marx. Ja tämä Marxin sanonta on koko marxilaisen uskontokäsityksen kulmakivi. Marxilaisuus on aina pitänyt kaikkia moderneja uskontoja ja kirkkoja sekä kaikkia uskonnollisia järjestöjä porvarillisen taantumuksen välineen, joiden tarkoituksena on puolustaa riistoa ja hämmentää työväenluokkaa. Jos joku niin kuin ihminen, joku kristitty kuuluu sosiaalidemokraattisen puolueen, niin hän on kyllä melko epäjohdonmukainen silloin. Hän kuuluu puolueeseen, jonka ideologia perustuu niin kuin vihamielisyyteen kaikkia niin kuin uskontoa ja varsinkin kristinuskoa kohtaan. Ja puolueen, jonka ideologia on niin kuin dialektinen materialismi, joka on ehdottoman ateistinen. Ja tämä olisi nyt hyvä ottaa huomioon, kun niin kuin esimerkiksi Suomen sosiaalidemokraattisessa puolueessakin on paljon ihmisiä, jotka niin kuin määrittelee itsensä kristityksi, mutta he ovat silloin ristiriitaisia. Heidän oma maailmankatsomuksensa on ristiriidassa sen kanssa, miten he sitten niin kuin käytännössä toimii. Nyt pitäisi ihmistä niin kuin herätä tähän. Marxismi on materialismia. Sellainen se on yhtä armottomana vihaamielinen uskontoa kohtaan. Meidän on taisteltava uskontoa vastaan. Se on kaiken materialismin ja näin ollen myös marxilaisuuden ABC. Siis mikä on marxilaisuuden ABC? No taistelu uskontoa ja erityisesti kristinuskoa vastaan. Mutta marxilaisuus ei ole materialismia, joka on pysähtynyt ABC:hen. Marxismi menee pidemmälle. Se sanoo, meidän on osattava taistella uskontoa vastaan ja sitä varten meidän on selitettävä massojen uskon ja uskonnon lähde materialistisella tavalla. Uskonnon torjuntaa ei voida rajoittaa abstrakteihin ja ideologisiin saarnoihin eikä sitä saa pelkistää tällaisiksi saarnoiksi. Se on viitettävä luokkaliikkeen konkreettiseen käytäntöön, joka tähtää uskonnon yhteiskunnallisten juurien poistamiseen. Nimenomaan. No sitten Lenin kertoo moraalista ja kommunismista. Mutta onko kommunistista etiikkaa olemassa? Onko olemassa sellaista asiaa kuin kommunistinen moraali? Tietenkin on. Missä mielessä me hylkäämme etiikan, hylkäämme moraalin? Siinä mielessä, kun porvaristo on sen antanut, joka perusti etiikan Jumalan käskyihin. Tuossa se tulee. Kommunistit hylkää moraalin ja etiikan siinä mielessä,
miten Raamattu sen ilmoittaa ja miten kristinuskon mukaan on niin kuin oikein. He tekevät eri lailla. Ja tämä on täysin johdonmukaista sen valossa, että koko kommunismi ja marksilaisuus on niin kuin lähtöisin tuommoisista saatanallisista voimista. Tässä kohtaa sanomme tietenkin, että me usko Jumalaan, hylkäämme kaikenlaisen moraalin, joka perustuu ihmisten ja luokkien ulkopuolisiin käsitteisiin. Sanomme, että moraalimme on täysin alisteinen proletariaatin luokkataistelun eduille. Meidän moraalimme kumpuaa proletariaatin luokkataistelun edusta. Vanha yhteiskunta perustui kaikkien työläisten ja talonpoikien sortamiseen maanomistajien ja kapitalistien toimesta. Meidän oli tuhottava kaikki tämä ja kukistettava heidät, mutta sitä varten meidän oli luotava yhtenäisyys. Se on jotain, mitä Jumala ei voi luoda. Myös kommunistinen moraalimme on alisteinen tälle tehtävälle. Me sanomme, moraali on se, mikä palvelee vanhan riistoyhteiskunnan tuhoamista ja kaikkien työtä tekevien yhdistämistä proletariaatin ympärille, joka rakentaa uutta kommunistista yhteiskuntaa. Eli moraali on se, mikä palvelee niin kuin tuon vanhan riistoyhteiskunnan tuhoamista, mikä palvelee myös heidän mukaan kristinuskon tuhoamista, niin se on moraali. No silloinhan siinä voidaan käyttää vaikka kuinka kristillisestä näkökulmasta kauheita tekoja hyväksi, mutta ne nähdään, niin kuin he näkevät sen, mikä kristinusko näkee pahana, niin he näkevät sen hyvänä, koska se on moraalia, koska se tuottaa sen heidän paratiisinsa. Niin siksi se väkivaltakin, mitä he ajaa, ja minkä ne sanoo, että mitä pitää ottaa käyttöön, että saadaan tämä vallankumous, niin se on heidän mielestä oikeutettu, koska se, ja se on niin kuin hyvää, koska sillä tuhotaan tuo heidän mielestään vanha riistoyhteiskunta, jossa oli niin kuin tämmöisiä kristillisiä piirteitä. Kommunistinen moraali on se, joka palvelee tätä taistelua ja yhdistää työväestön kaikkia riistoa, kaikkia pikkumaista yksityisomaisuutta vastaan, sillä pikkumainen omaisuus antaa yhden ihmisen käsin sen, mikä on luotu koko yhteiskunnan työllä. Kun ihmiset puhuvat meille moraalista, me sanomme, kommunistille kaikki moraali on tässä yhtenäisessä kurinalaisuudessa ja tietoisessa joukkotaistelussa riistäjiä vastaan. Me emme usko ikuisen moraaliin ja me paljastamme kaikkien moraalia koskevien tarujen valheellisuuden. Moraalin tarkoituksena on auttaa ihmisyhteiskuntaa nousemaan korkeammalle tasolle ja vapautumaan työn riistosta. Kommunistinen moraali perustuu taisteluun kommunismin lujittamisen ja loppuun saattamisen puolesta. Kyllä. Ja historian dialektiset vaiheet. Marksilaisdialektisen ajattelun mukaan historia kulkee useiden tasojen tai vaiheiden kautta feodalismista kapitalismiin, kapitalismista sosialismiin ja sosialismista kommunismiin. Jokainen peräkkäinen taso tai vaihe olisi korkeampi askel evoluutioprosessissa kohti työläisen paratiisia tai loistavaa luokotonta yhteiskuntaa. Voikin niin kuin sanoa, että siinä missä kristitty menee taivaaseen, niin sosialisti menee kommunismiin. Kommunismi on se viimeinen päämäärä, mihin ne tähtää. Ja sosialismi on, huomatkaa nyt, se viimeinen askel tässä muutoksessa kommunistiseen niin kuin paratiisiin tai utopiaan. Ja nyt meidänkin yhteiskunta on todella sosialistinen ja se ottaa sitä viimeistä askelta. Ja mä väitänkin, että se viimeinen askel yritetään ottaa näiden maailman talousfoorumin niin kuin ideoiden kautta, koska niiden tavoitteet tämän sidosryhmäkapitalismin kautta on hyvin kommunistisia. Ne on yhtenäiseviä. Muistakaa, mikä oli Marxin kiteytys koko kommunistisesta teoriasta. Yksityisomaisuuden lakkauttaminen. Ja me kohta nähdään, että tämä on myös maailman talousfoorumin tavoite numero 1, yksityisomaisuuden lakkauttaminen. Kommunistit olivat ensin sosiaalidemokraatteja, tämä on hyvä nyt muistaa. Lenin, Trotski ja Stalin sekä heidän kommunistiset totalitaristitoverinsa perustivat sosialistisen neuvostotasavaltojen liiton. Venäjän sosiaalidemokraattisen työväenpuolueen toisessa kongressissa, joka alkoi Brysselissä ja päättyi Lontoossa, ja kesti 3 viikkoa heinä-elokuussa 1903. Lenin muutti puolueensa sekä Trotskin ja Stalinin puolueen nimen Venäjän sosiaalidemokraattisesta työväenpuolueesta muotoon, josta lopulta tuli Neuvostoliiton kommunistinen puolue. Siellä Leninistä ja hänen kadereistaan tuli bolshevikkejä. Bolshevikit olivat ensin sosiaalidemokraatteja. Niinpä.
Meidän pääministerikin on tällä hetkellä sosiaalidemokraatti, mutta mikähän se sitten, kun otetaan tämä viimeinen askel. Ja aika jännää, että Sanna Marin ja sitten esimerkiksi Annika Saarikko on maailman talousfoorumin tämmöisiä nuoria koulutettavia, jotka hyväksyy tämän suuren nollauksen, mitä maailman talousfoorumi ajaa. Se on mielenkiintoista. Ja tässä onkin pääministeri Sanna Marin, joka vastasi niin kuin viime eduskuntavaaleissa kysymykseen. Perinteiset arvot ovat hyvän elämän perusta. No mitä mieltä Sanna Marin oli siihen? Hän vastaa, sosiaalidemokraattiset arvot, kuten tasa-arvo, solidaarisuus ja sosiaalisesta oikeudenmukaisesta kumpuava vapaus ovat hyvää perusta yhteiskunnalle. Niin siksi Sanna Marin on täysin eri mieltä siitä, että perinteiset arvot ovat hyvän elämän perusta. No tuohan on hyvin johdonmukaista sen kanssa, mitä Lenin sanoi. Eli sosialistit ja marxilaiset, heidän ABC on taistella kristinuskoa ja näitä perinteisiä arvoja vastaan. Ja mikä oli Marx ja Engelsin tavoite manifestissa? Kaikkien olemassa olevien yhteiskunnallisten olojen murtaminen ja tuhoaminen. Se radikaali tavoite. No Marinilla on samanlainen tavoite. Onko perinteiset arvot hyvä elämän perusta? Täysin eri mieltä. Eli tämä Marin ajaa nimenomaan tätä kommunistista utopiaa. Hän kuuluu siihen samaan liikkeeseen, joka sitä toteuttaa. Ne ei välttämättä huua sitä julkisuudessa tuolla, että me ajetaan sitä samaa utopiaa, eikä se välttämättä itse edes tajua sitä. Mutta koska se on sama tavoite kuin maailman talousfoorumin tavoite, ja se kumpuaa samasta saatanallisesta hengestä, näistä henkivalloista, jotka ajaa sitä samaa asiaa, kaiken olemassa olevan tuhoamista. Sieltä se kumpuaa. No onko nyt kumma, että meilläkin on tällä hetkellä tämmöiset olot Suomessa, että moniin kymmenin vuosiin meillä saattaa olla nyt tilanne päällä tänä talvena, että kohta ei tulekaan sähköjä enää kotitalouksia. Se on aika mielenkiintoista. No sitten meidän hallituskin ajaa tämmöistä kiertotalousmallia, mistä Helsingin Sanomissa, eli Hesarissa oli joku aika sitten tämmöinen juttu, että kiertotalous on Suomelle elinehto. Luonnonvarojen ylikulutus on pakko vähentää, sanoo työelämän professori Reijo Karhinen. Ja tämä Karhinen toteaa tässä Hesarin jutussa, että kiertotalous on talousmalli, jossa materiaaleja hukataan mahdollisimman vähän ja jätteen synty minimoidaan. Ruohonjuuritasolla kiertotalous on toiminta, jossa tavaroita korjataan, lainataan, vuokrataan ja ostetaan yhdessä. Keskeinen kantava ajatus on resurssien käytön tehostaminen. Aidossa kiertotaloudessa ei vain tuoda jatkuvasti lisää tavaroita, vaan kulutus perustuu enenevässä määrin omistamisen sijaan palveluiden käyttämiseen. Kuulostaako tutulta? Aidossa kiertotaloudessa ei vain tuoteta jatkuvasti lisää tavaroita, vaan kulutus perustuu enenevässä määrin omistamisen sijaan palveluiden käyttämiseen. Tämähän on linjassa sen kanssa, että sinä et enää omista mitään. Yksityisomaisuuden lakkauttaminen. Ei se tipu tällä sormia napsauttamalta taivaalta se yksityisomaisuuden lakkauttaminen, vaan se tällä kiertoilmaisuilla, kiertotalousmallien kautta pikkuhiljaa ajetaan siihen. Hallituksen tavoite on tehdä Suomesta hiilineutraali kiertotalousmaan edelläkävijä vuoteen 2035 mennessä. Silloin kiertotalouden tulisi olla talouden perusta sekä ratkaisu ilmastonmuutoksen, luonnonvarojen tuhlauksen ja luontokadon hillintään. Samalla sen on määrä vahvistaa taloutta ja työllisyyttä. Tavoitteet ovat suuria ja aikaa on vähän. Asian edistämiseksi on nyt laadittu kiertotalousohjelma. Eli tähän on meidän hallituskin sitoutunut. Mutta tämä palvelee nimenomaan sitä Marxin tavoitetta, yksityisomaisuuden lakkauttaminen, joka on myös maailman talousfoorumin tavoite. Tässä tulee maailman talousfoorumin 8 kohdan ennuste vuodelle 2030, ja siinä se kohta 1 kuuluu seuraavalla tavalla. Et omista mitään ja olet onnellinen. Tämä on täysin sama asia kuin yksityisomaisuuden lakkauttaminen. Eli maailman talousfoorumin ensimmäinen tavoite vuodelle 2030 on se tavoite, mihin Marxin mukaan koko kommunistinen teoria kiteytyy, yksityisomaisuuden lakkauttaminen. Ja sitten tämmöinen Tanskan sosiaalidemokraatti Ida Auken, joka on ollut
Tanskan hallituksen niin kuin yksi ministeri jokin aika sitten, niin totesi maailman talousfoorumilla artikkelissaan näin tästä tulevasta niin kuin utopiasta, jossa se yksityisomaisuus olisi lakkautettu, niin seuraavalla tavalla. En omista mitään, en autoa, en asuntoa, en laitteita, enkä lainkaan vaatteita. Meillä on kuljetus, asumus, ruokaa ja kaikkea, mitä tarvitsemme arjessamme. Vähitellen kaikki nämä tulivat ilmaisiksi. Joskus minua ärsyttää se tosiasia, ettei minulla ole todellista yksityisyyttä. Ei paikkaa, minne voisin mennä rekisteröitymättä. Tiedän, että jossakin tallennetaan kaikki, mitä teen, ajattelen ja uneksin. Toivon vain, ettei kukaan käytä sitä minua vastaan. Eli sosiaalidemokraattinen entinen Tanskan hallituksen ministeri kirjoittaa tämmöisen maailman talousfoorumilla tämmöisen artikkelin. Tämä kertoo siitä, mihin ne ajaa. Ne todellakin ajaa sitä, että yksityisomaisuus täysin lakkautetaan, tätä kommunistista unelmaa. Mutta sen hintana on, että myös yksityisyys katoaa täysin. Kaikkiin paikkoihin pitää jonkun rekisteröitymisen kautta mennä ja kaikkia ihmisen tekoja seurataan kaikkialla. Ja tämä on nimenomaan se, mitä se Hararikin niin kuin toi noissa kirjoissaan esille, josta mä viime videossa puhuin enemmän. Transhumanismi ja suuri nollaus, sen niminen video, niin siitä näkee enemmän, missä Harari kertoo siitä tulevaisesta yhteiskunnasta, jossa niin kuin kaikkia ihmisen tekoja seurataan. Ja se on hyvin linjassa tämän kanssa, mitä tämä Ida Augen toteaa. No niin, tässä oli nyt tämä jakso ja kyllä näyttää aika pahalta tämä suuntaus, mitä kohti maailma nytten kulkee. Ja tämä kaikkihan nytten siis ihan perimmäisellä tasolla, ihan isossa kuvassa, kulkee koko ajan sitä pedon valtakuntaa kohti. Sitä rakennetaan koko ajan, koska pedon valtakunta tulee olemaan, mistä Raamattu puhuu ilmestyskirjassa, tämä on lopun ajan viimeinen pedon valtakunta, niin semmoinen hyvin totalitaristinen valtakunta, joka perustuu tämmöiselle kommunistisille aatteelle, koska ne palvelee samaa asiaa. Kommunistinen paratiisi on yhtä kuin pedon valtakunta. Se on totalitaristinen yhteiskunta, jonka sille viimeiselle valtaistuomalle tämä antikristuksen on helppo tulla istumaan ja niin kuin hallitsemaan kansaa. Mutta hänhän ei kauan saa sitä hallita, kun Herra Jeesus tulee takaisin ja tuhoaa tämän kaiken. Eikä kristittyjen tarvitse olla kumminkaan niin kuin huolissaan tästä suuntauksesta, vaikka tämä niin kuin onkin sellainen paha suuntaus, koska Jumala on sanassa luvannut, että hän on koko ajan meidän kanssamme ja suojelee ja varrelee meitä ja antaa meille voimaa kestää tämän kaiken. Jos me koko ajan vain kuuliaisena huudamme häntä avuksi ja niin kuin yritämme vaelta uskon kuuliaisuudessa Jeesusta kohtaan, niin kyllä Jeesus silloin suojelee ja varrelee ja auttaa. Ja mitä enemmän tämä maailma niin kuin menee tätä pahaa kohti, niin sitä enemmän kristittyjen tulee niin kuin kohdistaa katseensa Herran Jeesukseen ja nähdä se, että kuinka Jeesuksen tulo lähestyy koko ajan ja meidän niin kuin lopullinen vapautuksemme hetki niin kuin lähestyy, tarkoittaa sitä, että me saadaan sitten elää aina niin kuin iankaikkisesti Jeesuksen kanssa, eikä sitten ole enää mitään pahaa, kun Jeesus tulee ja tuhoaa kaiken pahaa. Niin ei tässä niin kuin kannata siinä mielessä kristittyjen huolestua, vaan niin kuin entistä enemmän turvata Jeesukseen. Ja me eletään mielenkiintoisia aikoja, kun me eletään tämmöisiä maailmanhistorian niin kuin loppuhuipennuksen ajankohtia. Niin kuka olisi uskonut, että saadaan itse olla näkemässä tämän, vaikka se onkin niin kuin ahdistavaa aikaa maallisesta näkökulmasta, mutta toisaalta silloin saa kokea niin kuin Jumalan voimavaikutusta enenevässä määrin, jos vaan niin kuin me turvaudutaan myös enenevässä määrin Jumalaan, joka tahtoo auttaa meitä. Jumala sanoo sanassaan, että hän tahtoo auttaa meitä, jos me niin kuin huudamme sydämestä häntä avuksi Herran Jeesuksen nimessä. Niin siihen tulee kristittyen laittaa niin kuin kaikki toivo ja usko ja luottamus. No niin, ei tämän enempää tällä kertaa.